Eksimään ateita autamaan. Kuljetaan yhdessä missä vaan. Tule mukaan katsomaan. Tervehdys taas. Täällä sitä ollaan jälleen metsässä. Tuossa taustalla on vanhaa peltoa. Ja nyt ollaan tosiaan semmoisessa paikassa, missä aikoinaan on ollut 1800-luvulla, 1900-luvun alussa torppia. Eli ollaan niistä yhden torpan mailla. Niin katsotaanpa mitä täältä löytyy. Siinä on vielä vanha pelto, on ihan, sen pystyy näkemään, että siinä on pelto ollut ja nyt siinä kasvaa jo vankkaa kuusta. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Eli paikkatietoikkunan avulla me ollaan suurin piirtein tuossa tällä hetkellä. Ja tämä on ollut aiemmin tosiaan peltoa. Ja tuolla näyttäisi olevan joku vanha latokin vielä, niin käydään kurkkaa, mitä löytyy. Vähän heittelevä on idea, mutta korkea lukema, joten katsotaan. Tuli jo sieltä ylös. Tossa. Nyt ei ollut huono aloitus. Päästiin heti aloittelemaan kolikolla. Olisiko 10-penninen? Ei tullut harjaa mukaan, mutta kyllä, hyvä aloitus. Viisitoista viittaa siis rautaan. Okay, as we can see. No niin, tämmönen oli sitten meikäläisen ensimmäinen löytö. Elikkä kun tiedossa on, että tässä on aikoinaan ollut pelto, niin se pelto on todennäköisesti ollut myös sitten laidunmaana ja tällä on sitten pyritty rajaamaan se eläimien oleskelualue, eli piikkilankaa. Siinä kallion päällä rautaa.
Missäs meillä se oli? Vähän enemmän siellä päin. Siinä. Siinä paukussako? No sinne tipahti. Olisi vanha hevosenkengän naula. Siinä oli semmonen raudan sekainen. Viisi kakkosta antaa. Mutta välillä heittää myös rautaa siihen. 49. Se taitaa olla pienoiskiväärin lyttyyn mennyt hylsy. Semmoiseksi minä veikkaan tämä. Tarkistellaan vielä kotona paremmin, että onko asia todella näin. Siinä ensimmäinen tommonen kimakka. 7775. No, ei pitänyt olla kauhean syvälläkään. Näytti jo vähän syvemmälle. Noin, siellä jossain. Tuo on ainakin tämmöistä kunnon muhevaa maata. Siellä. Siellä olisi kolikkoa. Mikäs kolikko meillä on kyseessä? Nyt kyllä vaatii puhdistelua. Mutta laitellaan teille tohon taas kuva. Kuusitoista. Eikä pitäisi olla kovin syvällä. Sieltä löytyy sitten tämmönen rautanaula. Niin, nyt se pitäisi olla tossa. Tätä me kaivettiin nyt hirveellä tuolla. Jaa, mikä lie.
Siinä on todennäköisesti vähän isompi rautaesine tai sitten on piikkilanka. No niin. Se on sitten kauden 2026 ensimmäinen hevosen kenkä. Kyllähän se täytyy nyt. Nythän tuuri muuttuu heti parempaan suuntaan. Hieno hevosen kenkä, ei kovin vanha. No niin, otetaanpa tästä nyt tämmönen yleiskuva. Tuolta päin kuuluu kova piipitys, siellä on satulla joku hyvä signaali. Mutta tosiaan tämähän nyt äkkiseltään näyttäisi, että oltais metsässä. No joo, niinhän me ollaankin. Mutta tästä pystyy varmaan hyvin päättelemään, että siinähän näkyy ihan pellon muoto. Siinä on peltoa ollut 1800-luvun loppupuolesta jonnekin 1900-luvun alkupuolelle. Mutta kuten noista puista näkee, niin ei siinä hetkeen ole maata muokattu. Minäpä lähden katsomaan nyt tuon pätkän, että löytyisikö siitä jotain. Täällä saapi olla varovainen, ei ole kiva, jos tommonen rysähtää päähän tuossa. Just siinä sun edessä, veli. Kyllä. Tuolla näyttää olevan yksi konkelo tuolla vähän pidemmällä. Saa katsoa välillä vähän ylöskin päin. Ihan joka paikka ei tosiaan pääse, kun aika lailla näyttää olevan veden vallassa. Katsotaan, jos päästäisiin tuolle toiselle puolelle. No niin, nyt ollaan tässä vanhalla pellon pohjalla. Senhän pystyy tuosta ihan päättelemään, että peltoa se on ollut. Ja siellä on nyt montun pohjalla ID76. Vähän on jäistä vielä kyllä. Sieltähän tipahtaa kolikko. Vähän näkyy hailakasti, siinä on tämä on 10 vai onko 50 penniä. No se on jompikumpi. Puhistellaan taas, ei ruveta nyt tässä näissä olosuhteissa minkäänlaisiin puhistustoimenpiteisiin, mutta onhan tämä nyt hyvä merkki, että kolikoita löytyy, niin kyllä tässä aikoinaan ihmiset on liikkunut, niin katsotaan mitä muuta voi löytyä. Nyt uskoisin, että ollaan siinä varmaan sen ladon paikalla, koska tässä on muutama tämmönen iso kivi. Ja rautaa tuntuu olevan vähän enemmänkin. Ja sitten täällä on tällainen kuoppa. Pyörin vähän tässä ympäriinsä. Mutta eipä mitään muuta näytä oikeastaan olevan tässä jäljellä. Tonne ei olisi kiva hypätä. Tai tippua. Mut joo, pari tommoista isompaa kiveä, jotka on ollut varmaan kivijalkana. Vähän vaikuttaa siltä. Kaksitoista.
Sitten näin päin se näyttää jopa 89. Että nyt ihan mielenkiintoista mikä täällä on. Vai onko maa niin jäässä, että se jää meiltä haaveeksi? Kyllähän siellä jäätä tulee vastaan, mutta kyllä se todennäköisesti täällä se on. Mutta mikä se on? Mitäs veikkaatte? Minä en veikkaa mitään, koska ID oli niin hyppivä ja pomppiva. Hyvältähän se kuulostaa. Näkyykö se siinä? Siinähän se näkyy. Eli se on tämäkin on nyt hetken aikaa ollut täällä. Tämmönen kierrepultti. Siinä on kierteet on tuossa ja en tiedä mihin tätä on tarvittu silloin. Mutta tämä on kyllä varmaan jostain olisiko 1960-70-luvulta. Ei ole hirveän pitkään ollut. Mutta semmonen siellä. — 6466 ID siinä. Jaa. Sehän siellä kilkutti. Mistä sitten ollutkin? Sitten on vähän tämmönen normaalista poikkeava. Kuusi 364, mutta antaa myöskin sekaan rauta 13. No, tulepas nyt sieltä. Hetkinen, siinähän on muuten joku ketju. Siinähän on ketju. Nyt joudutaan vähän raivaamaan tilaa. Mikäs se tämä on?
Siinä on tommonen ketju ja täällä päässä on jotain. Jaa. On kyllä hyvin erikoinen. No, tätä nyt ei ruveta sen kummemmin tässä spekuloimaan, mutta toki tuohon videon loppuun laitetaan, että mitä täällä ketjun päässä on. Onko täällä onko tänne jätetty joku viesti vai mikä tämä on? Tämmönen kokonaisuus. Siinä kuulostaa jo vähän paremmalta. 74, 75 idea. Kiva ja jäässä kuin mikä. Pointteri ei anna vielä mitään. No, minäpä kaivalen sen tuolta. Noniin, hirveää karvunpainia tein tässä itseni kanssa. No kannatti. Wow. Siinä on hevosvaljainen koriste todennäköisesti. Muuten upea. Kannatti kaivaa tuolta jostain juuren alta. Wow! Hieno on. Pintalöytä. Siinä on tehty jousipyssy ja naru on mennyt poikki. Täällä on ollut varmaan kiva leikki, intiaanileikkejä. Kyllä, varmasti joo. Tämä on ihan tekemällä tehty ja siihen on tuommoinen punottu köysi laitettu ja... Kyllä, kyllä. No niin. Siitä tuunaat itsellesi uuden. Joo, ei kyllä mä oon varmaan päässyt jo yli näistä ajoista. Mutta ihan hauska löytö. Siinä myös 62, 65 ID. No sehän olikin laho. Siinäkö näkyy jo? Niin, siellähän oli mun hevosen kenkä. Veli tästä tuossa löytää jo aiemmin. Siinä on taas voimakas rautasignaali. Hevosen kengän naulaksi veikkaisin tätä. Kovin heittelee.
Jospa mä taas säästän teidät tuolta kaivamiselta ja näytän kohta mitä sieltä löytyi. No niin. Tällä kertaa ei ollut mitään tämän ihmeellisempää. Siinä jossain on 62 ID ja hyvin voimakas rautasignaali myös taustalla. Sieltähän tulee hevosen kengän puolikas. Onko tämä niin sanottu talvikenkä? Täällä on aika jämerät nämä piikit tai mitkä nystyrät ne on siinä. Semmonen sieltä tuli. Oi, on se lämmin. Kyllä se kesä tulee sieltä. Täällä on varmaan, olisiko 12 jo peräti lämmintä ja mennään vielä maaliskuun 20 jotain päivää, en muista enää. Ja ei sillä nyt ole niin merkitystäkään. Maaliskuun puolella ollaan joka tapauksessa ja nyt päästiin käymään tämmöisessä paikassa. Täältähän tullaan, ei tietenkään samasta paikasta, vaan me mennään sitten paljon tonne päin ja tonne päin. Siellä tullaan käymään. Joo, eli tää oli sen tilan nyt niinku ihan eteläpuoli ja tämmönen yksittäinen pelto ja lähempänä sitä ihan varsinaista tilaa on sitten enemmän peltoa tai mitä on tällä hetkellä metsää. Joo, kyllä siinähän oli, se peltohan oli tossa, mutta se oli paikoin, se muistutti enemmän suota, niin ei sinne pystynyt menemään, mutta tokihan sieltä löytyi kolikoita, hevosen kenkiä. Tää oli mun mielestä paras. No se on nyt upea. Se on hienon näköinen. Täytyy vähän puhistella sitä paremmin. Joo. Ja joo, löysin sen paikan, missä on ollut se. Varmaan joku lato. Siellä oli aika paljon kaikkea rautarojua ympäriinsä. En niitä kaikkia kuvaillut siellä, mutta ei sitä oikeastaan mitään muuta ollut jäljellä. Vanhahan se on ollut. Kyllä. Mutta joo, tämmönen reissu tällä kertaa ja seuraavalla videolla minulla on sitten uusi metallietsin. Minä olen tässä nyt 2 päivää sitä opetellut ja joudun varmaan ainakin seuraavan viikon vielä opettelemaan. Siinä on paljon hienoja ominaisuuksia, ne pitää vaan oppia käyttää, mutta siitä sitten enemmän seuraavalla videolla. Eli ensi videolle. Muistahan pistää kanavatilauksen, jos et ole jo laittanut. Se on ensi kertaa. Moi moi! Moi moi! Jos tykkäät videosta tästä, yläpeukkua sille pistä. Ja jos seikkailumme kiinnostaa, kanavatilauksen laita.